Ossi, missä olet käynyt katsoa sitä ennen? Apollossa. Hienoa. Apollo on hyvä klubi. Täällä on Apollon tuottaja tuossa metriä sun takana. Sano top 5 suomalaiset koomikot. Nuutti Raivuori, joo, se on hyvä. Pitkä Tauko. Pitkä-Pekka Petelius. Ja Aake Kalliala, ne on klassikko stand-up koomikoita. Apollossa tosi usein on ollut siellä esiintymässä. Tykkäätkö niistä saamelaisvitseistä? Aina klassikko. Ne on tosi hyviä, joo, kyllä. Ei kai.